kaikkia siis. Tämän kisan tarkoituksenahan oli selvittää nimenomaan, että kuinka yleinen tämä mustatäpylätokko on jo Helsingin vesissä, koska kuten tiedetään, niin Helsingistä ensimmäiset kaksi yksilöä saatiin vasta toukokuussa 2009 Kalamaratonin yhteydessä. Ja nyt siis 393, toki tähän lajiin kovasti keskittyen. Mutta täällä on palkintoraati tai palkintojen jakajina Miika Malinen Hongkong netti puolelta. Tervetuloa. Ja Riista- ja kalatalouden tutkimuslaitokselta meidän ylituomarimme Lauri Urho, tutkija ja tohtori ja niin edelleen. Sekä Eveliina Salerma, että olisi myöskin tämän tapahtuman viehättävä itse tämä palkintojen jakotilaisuus. Mutta aloitan ensimmäisenä nuorisosarjasta. Nuorisosarjan voitti Joona Nieminen, joka sai 4 kalaa. Ja Joona saa palkinnoksi, siis 4 kalaa, eli mustatäpylätokkoa tietysti. Hän saa paitsi pokaalin, niin Miikalta sitten Hongkongin lahjoittamaa tavaraa. Hän kyllä vielä kertoo näistä palkinnoista hetken kuluttua, mutta onnittelut Joonalle ja pyytäisin, että jääkää sitten voittajat tänne yhteiskuvaan, koska sellainenkin otetaan, että älkää ainakaan luikahtako sitä ennen pois. Ja seuraavana mennään joukkuesarjaan. Joukkuesarjassa kolmanneksi tuli joukkue, joka sai yhteensä 59 mustatäplätokkoa ja tuli ihan Pirkanmaalta saakka, eli erään joukkue. Erkki ja Jari, onnittelut kolmannesta sijasta. Ja toiseksi 71 kalallaan, mustatäplätokollaan, joukkue HT&OV. Älkää karatko vielä.